mielestä toi viileät kuulottimet. Oi, se on kyllä kylmää tämä pakki. Oh. Sitä on ollut kyllä kiva. Joo, laitetaan vaan. Se on vahvaa, se on tosi vahvaa. Ja sitten ei hirveästi lätinää eikä lässytystä. Ja mikä tahansa. Keikkaa jätkät. Koru! Joka kulko. Ja sinulla on sydän, joka Hyvä jätkä. oli jotenkin tosi mukava keikka. Tosi hyvä, todella kiva. Pidätte. Tämä. Todella. Ei, tässä vielä kaikki. Hei. On toisaalta valitsisin sut se intro on myös semmonen, joka kerää kyllä. Niin se on niin pitkä. Niin. Katse ja kuulopankit siellä. Se on Niin. joo. En voi puhua siitä sen enempää. Eikä mitenkään nosta mitään yksittäistä elementtiä siihen. 12 plus enkori. Joo, se on ihan hyvä. Joo, niin miten? Joo. Mennään 7 kerrokseen ja toisen päässä alas. No niin. Se silloin jo keis, kun virkattiin hyvää poppia. Noniin. Aidon iskelmän sekaan virkataan vähän hyvää poppia. Pistetään show pystyyn. Nyt jätkä pistetään show. Hyvä keikka. Hyvä keikka. Mennäänkö me lavalle valmiiksi, hä? Verrataan. Joo, sekin on mahdollista. Bändinsä on yksi Suomen suosituimpia. Siinä on jotain niin oikeaa. Kansa tykkää, niin vetäkää. Hauska. Joo. Oli aika irtonainen keikka. Oli irtoa. Oli kyllä. Nyt oli hauska. Ihan sikahauska. Se meni se skeba vaan niin raju viresen, kun kapoa vaihteli koko ajan. Se ei mitään iloa. Sitten tuli mulle aika kovaa luureihin. Niin. Joo, me pärjättiin. Tuossa oli hyvää muutenkin tuolla bändikatselma. Niin oli. Kyllä. Joo. Hyvä jätkä. Jatkoa. Oli sairaan kiva. Oli huippukiva keikka. Oli soittaa. Kutosellainen. Oliko soittaa sitä nyt känniin? Onks tää nyt niinku? Tää on kyllä sit kutonen. Ihan Harmi, ettei ollut tupla. niin se on ollut hienoa. Ihan loistava veto. Hissimusa. Joo. Eskola esitteli tämmösen. Tää on vähän niinku triviaa, mut silleen tiputuspeli. Okei. Joo. Okei. 42. Hyvä.
Nyt on maata näkyvissä ja vielä 1 viikonloppu siinä edessä Maata tälle näkyvissä, vuotta. joo, ja ai vitsit. Meillä on 2 keikkaa vielä. Niinku pitkään aikaan bändikeikkoja. Hitto, että ensi viikonloppuna sitten rytyytetään.